Niin, arvatkaas mitä. Tätä te ette voi koskaan uskoa. Siis, no, siis, jos te katsotte nyt tällä hetkellä sitä päivällä tai illalla, niin te voitte arvailla siellä kotona, niin, mitä mä nyt sanon. Niin voitte arvata, kun nyt sitten tämän. Ja voin sanoa, että tää on aika vaikeeta. No, ei oikeesti. Tää on ihan sairaan helppo. No kuule, tää palaa. Mä sanon se, että vaan täysikäinen. Ai että. Ai että. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Ei voi muuta sanoa. Ei voi sanoa mitään muuta. Koska kyllä se on kiva olla täysikäinen. Koska ei voi muuta sanoa. Jos on täysikäinen, niin kyllä se tuntuu mukavaltakin. Mutta ei se johdu siitäkään silti, että ei ole siltäkään vajuurtia, eikä ole törkeäkään. Niin. Mut juu, oli verran helppoa arvata teille. Eikä mä heitin vaan sillä sen. Joten ei tarvitse olla teidän kotona sitä arvoa oikeesti. Heitin vaan läpällä sen. Ja joo. Ei oo muuta. Joo. Eiköhän tää ollut sit tässä ja sitten. Ja muistakaa tykätä ja laittaa peukut pystyyn. Ja myös muistakaa laittaa peukut pystyyn ja tykätä mun kanavasta. Ja seuraa usein. Tai joskus silloin kun jaksosta katsoa. Ei muuta. Ja joo. Eikä siinä muuta. Ja nähdään ensi videossa sitten. Ja niin. Moikka.